Oikein hyvää lauantaita kaikille ja oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden futisuutisvideon pariin. Okei, jotain ihmeellistä on tapahtunut. Minä olen perustanut oman TikTok-tilin. Tämä on asia, mitä mä en uskonut, että koskaan olisi tapahtunut. Mä puhuin tästä jo itse asiassa Antti Jalosen tai mun toisella kanavalla. Se löytyy tosiaan nimellä Et Official Tande, ja myös jos kirjoittaa TikTokiin Antti Jalonen, myös sillä nimellä löytää. Käykää ihmeessä seuraamassa. Mä en ihan tarkkaan itsekään tiedä, mitä kaikkea mä tuun sinne. Jotain klippejä meidän VSP:n elokuvista, jotain klippejä ehkä armeijasta ja mun elämästä ylipäätänsä, joten käykää seuraamassa. Tänään me tehdään live-reaktio Mestareliigan noihin puolivälieräpareihin, eli ne on nyt arvottu. Mä en oo niitä kattonut. Mä en jaksa katsoa sitä tavallaan tilaisuutta, kun ne arvotaan, mutta mä oon nyt välttänyt sosiaalista mediaa niin paljon kuin pystyn, eli mä en oo mistään saanut tietää näitä puolivälieräpareja, ja nyt me tehdään tämmönen niinku live-reaktio, kun mä katson, että okei, mikä joukko kohtaa minkäkin joukkueen, ja sit mä myönnän sillä, että no joo, oon mä näitä ennenkin tehnyt. Pistään kakkulat tuosta naamaan, ja ruvetaan katselemaan. Okei, mua jännittää oikeesti nyt. Mä en tiedä yhtään, mikä matsi sieltä tulee ekana, tai mikä ottelupari. Mua jännittää. Katsotaan. Ensimmäinen ottelu on Manchester City vs Borussia Dortmund. Ja mä oon ehkä vähän silleen, mä olisin odottanut Manchester City vastaan Bayern München, koska siinä olisi ollut tietyllä tavalla semmoinen titanien taisto. Manchester City vastaan Borussia Dortmund, siinä on se mielenkiintoista, että Erling Braut Haaland, joka pelaa Dortmundissa tällä hetkellä, häntä on huhuttu aivan järjettömästi Manchester Cityin nyt kesällä, tai ensi vuoden kesänä. Mutta joka tapauksessa täytyy muistaa, että Haaland on aikoinaan ollut äärimmäisen suuri Manchester Cityn fani, joten tämä ehkä vähän puoltaa myös sitä suuntaa, että Haaland joskus voisi Cityin mennä. Nyt joka tapauksessa Manchester City on kilpailija ja Haalandin on tehtävä kaikkensa, jotta Dortmundin keltaiset pääsis jatkoon. No okei, seuraava. En mä tiedä, miksi mua rupes oikeesti vähän kuumottaa nää. Vaikka mun oma lempijoukkue Barça, se on tippunut jo. Niin. Mä en edes tiedä, mikä mua tässä kuumottaa. Mutta neljä näitä ottelupareja on yksi käyty läpi, joten nyt toinen. Ja toisena on... Mä toivon, että ei ole Atalanta vastaan Real Madrid. Se olisi niin jotenkin väärin. Nyt nähdään toinen. Porto vastaan Chelsea. Eli sininen vastaan sininen. Koska Portolla on siniset peliasut ja Chelsealla on siniset peliasut. Okei. No joo, kyllähän tässäkin niinku taas lähtökohtaisesti mä heittäisin, että Chelsea menisi jatkoon. Varsinkin jos Chelsea jatkaa tätä uskomatonta virettä, mitä heillä Thomas Tuchelin alaisuudessa on ollut, niin kyllä tää niinku siinä mielessä näyttää aika ikään kuin selvältä peliltä. Täytyy kuitenkin muistaa, että Porto osaa yllättää. Se on yllättänyt monta kertaa Mestareliigassa. Ja niin se yllätti viimeksi pudottamalla itse vanhan rouvan eli Juventukseen. Saa nähdä, mitä te veikkaatte. Tekeekö Porto tavallaan uuden yllätyksen vai meneekö Chelsea suvereenisti jatkoon? Mun oma veikkaus on se, että Chelsea tulee menemään suvereenisti jatkoon. No sitten, nyt on kaksi otteluparia käyty ja sama määrä niitä on jäljellä, eli kaksi. Okei, seuraava ottelupari. Mitä kaikkea siellä nyt vielä on? Liverpool, Real Madrid, Bayern München ja PSG. Mielenkiintoisia joukkueita. Nyt kolmas ottelupari. Ja Bayern München vastaan Paris Saint-Germain. Eli PSG. PSG, Bayern München. Kyllä mun vähän käy PSGtä siinä mielessä sääliksi, että... Tai mun kävisi ihan mitä tahansa joukkuetta sääliksi, joka joutuu Bayern Münchenin kohtaamaan, koska... No, Bayern München, se on Bayern München. Täytyy se muistaa. Mut et PSG... Aina niitten tie päättyy jossain vaiheessa. Viime kerralla se päättyi finaaliin.
Bayern Müncheniä vastaan. Nyt olisi hyvä revanssin aika. Nyt olisi se hetki, nyt olisi se kosto, nyt olisi tavallaan oikeasti hyvä sauma näyttää Bayern Münchenille, että Pariisissa osataan pelata jalkapalloa. Mutta kyllä mun täytyy tässäkin vaiheessa niin kuin silleen ehkä vähän tylsästi sanoa, että kyllä Bayern München, niin, no se on kaksi osaa ottaa. Se on kaksi osaottelua, niin Bayern München vaan osaa hoitaa nämä asiat. Joten Bayern München, niin no en tiedä. Kyllä mä niinku toivon näistä kahdesta PSG:tä, sanotaanko näin. Koska varmaan moni ymmärtää Barça-fanina, että Bayern Münchenistä ei ole kauhean lämpimiä muistoja. Sen sijaan PSG:stä, no ei siitäkään. Eli viimeisenä meille tietysti jää, se on selvää, että sori, mulla meinasi tulla niinku, en tiedä mikä, röyhty tai oksennus, ihan mikä tahansa. Viimeisenä otteluparina meillä tietysti on Liverpool vastaan Real Madrid, koska, no joo, ne oli viimeiset joukkueet, mitä oli jäljellä. Ja tää on taas niinku Real Madrid vastaan Liverpool. Molemmat on niinku äärimmäisen isoja, suuria joukkueita, yksiä suurimpia joukkueita jalkapallossa, mut on kyllä koneisto yskähdellyt pahasti tällä kaudella, varsinkin Liverpoolilla. Siis Valioliigassahan Liverpoolilla sillä menee aivan hirveästi. Kuin monessa tällä hetkellä on? Mä googlaan. Mut sit taas ei Real Madridkaan niinku pelillisesti ole missään nimessä ollut tällä kaudella, tai tänä kautena hyvä. Liverpool on kuudes. Kyllä. Ja vielä yksi peli enemmän kuin tuossa parilla joukkueella, mitä se tuossa ympärillä on. Et sellainen viime kaudella Valioliigan voitto ja nyt tällä hetkellä kuudentena. Mä uskallan mä veikkaan, että Real Madrid menee tästä otteluparista jatkoon. Mä tietysti toivon Liverpoolia, koska mä oon Barça-fani. Barça-fanit ei tykkää Realista, bla bla bla, joten ymmärrätte tän. Mitä tosta ekasta matchista Manchester City vastaan Borussia Dortmund? Mä veikkaan, että Manchester City hoitaa homman kotiin. Mä veikkaan, että tänä kautena Manchester City on se joukkue, joka hoitaa homman kotiin ja voittaa mestariliigan. Se on mun veikkaus. Miten käy? Aika näyttää. Voitte heittää kommentteihin veikkauksia. Eli näistä kahdeksasta joukkueesta mä veikkaan, että jatkoon menee Manchester City, Chelsea, Bayern München ja Real Madrid. Näin on ne joukkueet, mitä mä suoranaisesti toivoisin, mutta mä veikkaan, että näin siinä käy. Tähän videon loppuun voidaan vielä hetki puhua Eurooppa-liigasta, koska tuossa torstaina pelattiin tosiaan Eurooppa-liigassa neljännesvälierien toinen osaottelu, ja näistä tosiaan mä voin nopeasti sanoa jatkoon menijät, eli Arsenal Olympiakos otteluparista Arsenal yhteismaalin 3-2, Dinamo Tottenham otteluparista lopulta Dinamo voitti torstaina kotona 3-0, vaikka Tottenham voitti oman kotipelinsä 2-0, Dinamo etenee 3-2 yhteistuloksella jatkoon. Molde ja Granada otteluparista Granada etenee jatkoon, Shakhtar Donetskin ja AS Rooman otteluparista AS Rooma vakuuttavalla yhteistuloksella 5-1 etenee jatkoon. Villarreal Kinamo, Kiovan Dinamo, Villarreal pääsee jatkoon. Rangers, Slavia Praha pääsee jatkoon. Siinä oli vaikka mitä rasistisia huutoja ilmeisesti Glenn Kamaraa kohtaan tuossa matsissa, ja se oli äärimmäisen väärin. Tuun ehkä sitten jossain vaiheessa puhumaan videolla. Ja AC Milanin Manchester Unitedin otteluparista Manchester United lopulta etenee yhteismaalin 2-1 jatkoon. Ja Young Boysin ja Ajaxin otteluparista Ajax etenee komealla yhteistuloksella 5-0 jatkoon. Eli jatkoon menijät Arsenal, Dinamo, Granada, AS Roma, Villarreal, Slavia, Praha, Manchester United ja Ajax. Ja saa nähdä, ketä näistä joukkueista sitten lopulta kruunataan Eurooppa-liigan mestariksi. Mun oma henkilökohtainen veikkaus tässä vaiheessa on, uskaltaisinko mä heittää Ajaxin? Se voisi olla aika tommonen mielenkiintoinen vaihtoehto.
Kertokaa myöskin näistä kommentit, että kuka voittaa Eurooppa-liigan, mutta se tärkeämpi kysymys, kuka voittaa Mestariliigan ja kuka näistä, tai mikä joukkue näistä neljästä otteluparista, mitä mä tuossa vähän aikaa luettelin, mitkä joukkueet pääsee jatkoon ja mitkä tippuu pelistä pois. Laittakaa kommenttia. Nyt joka tapauksessa on aika lopettaa video, pitäkää mahtava viikonloppu ja nähdään huomenna uuden videon parissa. En tiedä mitä tulos. Ja hei, käykää tsekkaamassa TikTok. Ja hei muuten, senkin unohdin vielä sanoa, että tänään tuli myös meille VSV-filmien kanavalle traileri meidän uudesta elokuvasta. Käykää myös se tsekkaamassa, koska miksikäs ei. Paljon asioita mä tiedän. Toteuttakaa parhaanne mukaan. Se on moi.